ehkä vähän toi pehmeys, että se on jotenkin tullut vähän nössömmäksi, kun se on vanhennut. Joo, se on aika jännä juttu, kun toisille se taas häviää se pehmeys. Mutta kelpiethän on herkkiä ja pehmeitä. Kyllä se, mun mielestä se kuuluukin siihen rotuun. En tiedä kuka toivoo ja mitä toivoo, mutta näin mä sen näen. Siis hyvä koira se on arjessa, ei siinä. Joo, ja normaalit asiat on mikään ongelma, mutta siitä, että se uudis voi olla vähän aikaa hankaluuksia. Mutta katsotaan mihin laitettiin nämä ruksit. Eli laukauspelottomuus, niin kokemattomaksi laitetaan kuitenkin sen verran niin reagoi. Se ei tarkoita sitä, että se pelkää, mutta ihmettelee. Niin kuin sä sanoitkin, kyllä se todellakin ihmettelee sitä ja ei sillä mitään sellaista pelkoa siinä ole. Kokematon on kokematon. Ei ole niitä niin paljon kuullut, että se olisi niin kuin menettänyt mielenkiinnon siihen. Ja sitten on tuo luoksepäästävyys, niin kyllä se on ihan luoksepäästävä ja avoin, kun se tykkää kaikista. Ei sillä jää mikään hampaankolo siinä suhteessa. Kovuus, eli mitä sä nyt epäilet sitä ihan pehmeäksi. Mutta mä sanoin, että ei se nyt ihan pehmeä ole kuitenkaan. Se tulee, kun sä puhut sille, niin se tulee, mutta se haluaa tehdä se oman kaaroksen. Se on myöskin pojammen koira, niin sekin täytyy muistaa. Ei ne halua suoraan, kun se on vähän niin kuin hyökkäys se suoraan meneminen. Mutta ei se missään nimessä niin hieman pehmeä ylälaidassa, että kyllä se siellä alapuolella on. Et toki kannattaa niin katsoa, ettei se pahene, että silloinhan sä itse todennäköisesti teet jotain, mikä ruokkii sitä. Mutta en mä usko siitä, herkkiä niin se pitää olla. Sitten on tuo temperamentti, niin se on huomiokyky. Se ei tarkoita nopeita jalkoja. Se on huomiokyky ja oikea-aikaisuus, että pystyykö se suuntaan, kun tapahtuu jotain. No kyllä se pystyy ja kyllä heti kun tapahtuu jotain, niin kyllä se tietää missä tapahtuu. Kyllä se ihan puhtaasti vilkas on se koiraus. 3. Hermot. No kyllä se kuormittuu vähän tässä testin myötä, mutta ei mitenkään liikaa, että kyllä se sitten palautuukin ihan hyvin, että hieman rauhaton +1. Ja taisteluhalu, lihasten käyttö. No kyllä se sitäkin tekee, mutta se on niinku nämä portsut ja kelpit ja muut, kun heittää pallon, ne rakastaa juosta perään. Se on se juttu. Eli ei ne halua niinku sille taistella ja vääntää ihmisen kanssa, ne ei silleen nauti samalla lailla. Ja sitten sama taistelu ei näy oikein siinä kelkallakaan, kun sitä pelottaa, että mieluummin se lähtisi siitä pois, jos se pääsisi. Pienen verran tämän testin mukaan tuli nyt sitten, mutta kyllä sekin on taisteluhalu. Puolustushalu, kuinka se sinua puolustaa. Äläkä uhoa missään nakkikiskalla. Sitten täytyy huutaa apua ja lujaa. Pienen verran sen takia, ettei se nyt ihan väärtepää ole menossa pois sinne. Että hyvin hämmästynyt se on tilanteesta. +1. Terävyys. Tuossa seinällä, miten sitten tulee aggressiivinen. Ei tule aggressiivista, ei se ole semmoinen, mutta minkäänlaista pelkoa ei ollut. Se oli aika yllättävää. Mä yllätyin siitä, että ihan seinälle äsken pääsi pamauttaa sillä niin kuin kunnollakin. Siis oli vaan se ihmiset ei voi olla pahoja. Joo, se ei voi ymmärtää, että voisi joku mukaan jotain tehdä. Mutta se on pieni ilman jäljellä ja hyökkäysalue, että sitten tosiaan toi loppuosa on niin se täysin tärkeä asia, että se on niin heti kaveri ihan saman tien. Ja toimintakyky, kelkka ja pimeä huone on erikoiskokeet. No se kuitenkin pystyy sitten itse siinä kelkalla menee katsoa ilman sun apuja. Pimeässä tarvit niin pieni apu, mutta kyllä se kohtuullisessa saa vielä ollakin pieniä apuja. Et ihan hyvin sinne riittää +1, se on toi aika normaali. Ja sitten kun katsoo näitä pisteitä yhteensä, niin 150 tuli plussia ja sitten otetaan 10 sitten vähän miinusta ja 140 jää kotiin vietäväksi. Se on ihan hyvä kelppien tulos. Ihan keskiverto. Niin munkin mielestä. Hyvä, tuossa on ne paperit kaikki kotiin vietäväksi. Yksi serti ja sitten se valio. No niin, totta. Niin se valio. Sehän nyt oikein hienossa kunnossa. Turkki kiiltää tosi hienosti. Aika pieni vaan, siis pieni kokoinen. Mitä? Mille tuomarille? On se ne 2 saanut ehkä. Kyllä se 3 silloin saa. Joo. Kyllä.